Jani Lajunen tänään vastassa viime kevään finaalivastustaja. Aika kova kiekkoilta luvassa. On kyllä kova ja mukava kiekkoilta näin lauantaiksi, että panokset on kovat. Ei varmaan tarvitse tänään ihan hirveästi mitään syttymistä etsiä, eiköhän tuo aika itsestä. Ja varmasti tämmöinen IFK-peli niin on vähän poikkeava noista muista runkosarjan niin massasta. No joo, tää on niin kuin iso peli ja HIFK on aina kiva vastustaa ja paljon porukkaa yleensä hallissa ja kova meteli ja tunnettakin pelissä, että kyllähän näin on helppo sytty. Millaista peliä IFK pelaa? Millainen mielikuva sulla on jäänyt heidän pelaamisesta? No suht nopeat lätkää, tykkää kääntää koko aika hyökkäykseen ja nopeita luistelijoita ja pelaa suht fyysisestikin, että ihan tollaista nopeita kiekko. Tänään on varmasti meidän kotona myös paljon porukkaa paikalla, niin mitä Tappara lupaa tänään faneille? No ei, tänään varmaan ihan niin kuin yritys on ihan tapissa ja mennään kovaa ja pelataan hyvää lätkää, että ei sen aika perus meidän lätkää, mutta saadaan vielä vähän enemmän itsestä irti, niin eiköhän sieltä hyvä tule. Mitäs maestro Laju lupaa taas? 5-5 ja YV:t ja AV:t ja kaikki pelataan? No kaikki pelataan, mutta katsotaan mitä sieltä tulee, että yritetään parasta ja katsotaan, että mitä saadaan aikaan.